Julkaisimme juuri Suomen startup-yhteisön hallitusohjelmatavoitteet, joita tulemme nyt sitten edistämään kaikin tavoin, kun mennään kohti ensi kevään eduskuntavaaleja ja siitä sitten kohti hallitusneuvotteluita. Ensimmäisenä tavoitteenamme ja ehkä tärkeimpänä sellaisena on se, että me voisimme tehdä Suomesta parhaan paikan startupeille, kasvuyrityksille, ja yksi iso osa tätä on se, että me pystymme entistä paremmin houkuttelemaan ulkomaalaisia osaajia Suomeen. Kilpailu osaajista on globaalia ja Suomen on oltava tässä kohtaa maailman paras. Konkreettisesti haluamme 2 viikon palvelulupauksen, joka pitää sisällään ei pelkästään sitä, että saamme työluvan järjestykseen 2 viikossa, vaan sen on pidettävä sisällään tunnistautumiset lähetystössä, pankkitilin avaamiset, koulupaikkojen järjestymiset mahdollisille perheiden lapsille ja puolison työllistyminen. Näissä on paljon tehtävää, mutta uskon, että yhteisellä tahdolla voimme onnistua. Toiseksi tutkimus- ja kehityspanosten vahvistaminen. Tuemme täysin parlamentaarisen työryhmän esitystä siitä, että Suomi lähivuosina saavuttaisi bruttokansantuotteessa mitaten 4% tutkimus- ja kehitystavoitteen. Tämä pitää olla vähimmäistavoite. Tämä hallitus siihen jo satsasi. Tulevien hallitusten pitää myös jatkaa myös rahallisia satsauksia. Yksityinen sektori tulee myös olla entistä vahvemmin mukana näissä talkoissa, ja meidän yritykset ovat tähän sitoutuneet. Kolmantena tavoitteena haluamme nostaa esille erityisesti ilmastoteknologian ja terveysteknologian yritykset. Näihinkin liittyy hyvin vahvasti kansallinen sekä eurooppalainen regulaatio, lainsäädäntö, mutta myös Suomessa erityisesti terveysteknologiayritysten osalta se, kuinka pystymme yhdistämään julkista ja yksityistä yhteistyötä. Tässä on meillä vielä paljon tehtävää ja uskon, että pystymme löytämään uusia innovaatioita sekä ilmasto- että terveysteknologian, jotka tulevat ratkaisemaan globaaleita ongelmia. Neljäntenä kohtana haluamme nostaa esille alustatalouden. Alustatalous tulee jatkossa määrittelemään hyvin paljon uusia työn muotoja. Siltikin lainsäädäntö tältä osin on hyvin epäselvää. Meidän tulee pystyä selkeyttämään lainsäädäntöä ja meidän on luotava ja tuettava sitä, että Suomeen luodaan uusia työpaikkoja nimenomaan alustatalouden sektorilla. Erityisesti työlainsäädännössä ja sosiaaliturvajärjestelmissä tulisi huomioida työn ja työelämän muutos, joka on ollut viime vuosina hyvin nopeaa. Viidenneksi, me haluamme maksaa veroja. Meidän yrityksemme ovat ylpeitä siitä, että saavat maksaa veroja ja omalta osaltaan vahvistaa sitä yhteiskunnan rahoituspohjaa. Me olemme saaneet paljon ja me haluamme antaa suomalaisille yhteiskunnalle myös jatkossa. Silti meidän pitää olla realistisia. Kansainvälisesti käydään hyvinkin voimakasta verokilpailuja tietyiltä osin. Meidän pitää olla Suomessa tietoisia, minkälaisia veroporkkanoita ja verokannustimia yrityksille annetaan, kun kilpaillaan osaajista ja yrityksistä. Uskomme kuitenkin, että verotuksen sijaan myös muut yhteiskunnassa olevat vetovoimatekijät ovat jopa vahvempia kuin puhtaasti verotuksella kilpaileminen. Kuudenneksi haluamme nostaa keskusteluun lohkoketjut ja kryptovaluutat. Näistä puhutaan Suomessa aivan liian vähän siihen nähden, kuinka merkittävä osa tulevaisuuden internettiä tai tulevaisuuden Suomelle tärkeää pelialaa nämä lohkoketjut ovat. Yritykset kasvavat tällä alalla kovaa vauhtia, mutta lainsäädäntöä ei ole vielä kehitetty. Suomen pitäisi ottaa tästä etunojaa ja kilpailla globaalisti näistä kasvavista yrityksistä. Haluamme, että nämä kysymykset nousevat myös hallitusohjelmassa vahvasti esille. Seitsemänneksi, me haluamme, että jatkossa mahdollistetaan joustavat osakevaihtojärjestelyt EFTA-maiden ja Yhdysvaltojen kesken. Kyse on siis siitä, että nykylainsäädännön mukaan EU-alueella sijaitsevan yrityksen kanssa tehtävissä osakejärjestelyissä veroseuraamus astuu voimaan vasta, kun saadut
osakkeet realisoidaan. Tätä lainsäädäntöä Suomessa tulisi muuttaa niin, että EU-alueelle sovellettava lainsäädäntö koskisi myös EFTA-alueen maita ja Yhdysvaltoja.